No niin, heippa taas täältä pilvisestä Koratista. Nyt ei ole aurinkoinen päivä, nyt on pilviä rupeaa tulemaan ja lämmintä on joku 35 astetta ja silleensä. Mutta nyt on muutamana päivänä ollut semmoisia pilvisiä kelejä ja vähän sadellutkin. Se on ihan hyvä. Näinköhän tästä rupeaa tulemaan pikkuhiljaa sadekausi. Saattaa olla semmonenkin vaara tässä hommassa. Ja minä olen vähän tässä puuhastellut, mä oon vähän leikannut nurmikkoa täällä, katon vähän ja tehnyt vähän siistinyt tätä paikkoja tälleensä. Ja sitten minä kävin parturissakin tänään. Mä tässä kahjua vähän lyhensin tästä ja tälle kun menee parturiin, niin ei tarvitse mitään tilalle aikoja, että jos ensi viikolla maanantaina kello 13 olisi sinulle aika. Tänne saa mennä vaan heti ja se homma käy. Ei siinä ole mitään, ei siinä tarvitse mitään odotella jo. Silloin semmoinen nainen leikkasi sen homman ja tämä maksoi €60 tämä tupan lyhennys, että se oli halpa homma. Ja joo, mutta täällä nyt sitten täällä alkaa, tässä on uusi vuosi, taimaalaisten uusi vuosi alkaa nyt täällä ja se on 13. ja 15. päivä ne viettää sitä ja kaikki taimaalaiset, niin, mitkä on tuolla etelässä jossain töissä, niin Bangkokissa ja Rayongissa ja kaikissa tuolla eteläpuolella, niin siellä on paljon tehtaita ja muuta, niin on se töissä täältä Koillis-Taimaasta eli Isanista, niin ne tulee kotiin sitten tänne. Ja autoja on niin, se on kuin juntalla lyöty nuo tiet täyteen autoja. Ei sinne mahu sekaan, ei ollenkaan, eikä sinne kannata mennäkään. Ja nehän sanoikin, että tämä on 7 vaarallisista päivää. Täällä kuolee tämän 7 päivän aikana, niin tänne kuolee 400–700 ihmistä. Kuolee, ne ajaa pienessä hönössä ja eikä ihan pienessäkään ja sitten autolla ja mopoilla ja kaikilla. Ja meno on nimittäin huimaa. Se on huimaa tuo meno näillä. Niillä ei ole itsesuojeluvaistoa ensinkään. Joo, ja niillä on nyt semmoinen vuosi, kun 2568 vuosi tulee nyt ja se on 543 vuotta edellä meidän ajanlaskusta. Eli se tarkoittaa, että ne on 543 vuotta ennen ollut jo tuolla viidakossa hyppinyt kolmiloikkaan, kun me toiset ollaan vasta tultu puusta alas. Näinhän se ilmeisesti on. Joo. Ja. Mutta se on semmoinen homma se. Mutta vaarallista on. Nyt on viisainta olla kotona. Ei voi lähteä minnekään. Ja jos pikkusenkin itsesuojeluvaistoa on, niin ei lähde mihinkään kotoa. Mutta sitten, minä kerron pienen jutun tarina hautajaishommasta. No täällä nyt täällä taikamaassa on jos on vähänkin semmoinen mielikuvitus, vähän vilkkaampi mies on vähän semmoinen, että niin silleen hyvin äkkiä, niin sille tulee kylkiäisenä anoppi. Joo, anoppi voi tulla kylkiäisenä ja no kuinka ollakaan, niin minullehan kävi sama homma. Minullehan tuli anoppi kanssa kylkiäisenä ja ei siinä mitään. Se oli mukava ihminen ja semmoinen ja hän oli torikauppias. Se oli tuolla Naturatissa sitten torikauppiana siellä ollut ikäänsä varmasti tehnyt sitä hommaa ja minä ajattelin, että minä voisin sen vuonna käydä aina siellä ja vähän autamassa sitä ja käydä hakemassa sitä tavaraa sille, vihanneksia ja hedelmiä ja mitä se, kun hänelle ei ollut autoa.
Ja sen 4-5 aikana niin meni torille ja laittoi pystyyn se homma siinä ja rupesi myymään. Mutta sitten yhtenä päivänä niin tuli semmoinen tieto, että niin, kuinka ollakaan, niin Anoppi heitti lusikan nurkkaan ja se kuolla pärähti. No eihän siitä silloin tullut mitään tässä suunnitelmasta. Ja no ei, siitähän seuraa sitten ilmeisesti hautajaiset ja kuinka ollakaan, niin nehän sanoo mulle, että niin, tuletko sinä hautajaisiin? Niin mä totta kai mä tulen hautajaisiin, että pitää Anoppi saada niin kunnolla hoidettua. Ja sitten ne sanoi, että niin, pitää tulla sinne, niin kuin edellisenä iltana pitää tulla sinne, että siellä on ruumiin valvojaiset. Sinne, no totta kai minä menen sinne. Siellä oli sitten sinne temppelille mentiin ja siellä oli arkku nostettu ja Anoppi nostettu sinne semmoiselle tasanteelle ja sinne kiveenpään semmoinen ylälle ja siinä oli sitten se arkku oli silleen, että kasvot näkyy sieltä vaan sieltä arkusta ja semmoinen luukku tehty siihen. Joo, ja sitten nämä sukulaiset, ne omaiset, ne istu siinä vierellä sitten siinä ja söivät siinä ja joivat olutta ja laukauta ja sitten semmoista vähän semmoista pontikkata, mitä liekkään se oli ja pahaa kuin mitä oli, että siellä varmaan niin kuin kettuja voisi tulla vaikka tappaa semmoisella aineella. Ja ne joi sitä siinä ja keskustelivat ja juttusivat siinä. Ja no sitten niin ne kysyi minulta, että voisinko mä olla yötä siellä Anopin kanssa sillä temppelissä. Kyllä, minä voin olla siellä. Ei se haittaa mitään, kyllä minä. Mutta sitten ne rupesi siinä ihmettelemään, että miten se on, että pelkäätkö sinä? Mä sanoin, no ei, minä et pelkää. Ja että kun ruumis on tuossa vieressä. Että ei minä pelkää sitä. Ja jos se lähtee kävelemään sieltä, niin pitää sanoa sille niin, että ei mene kauaksi, että huomenna on juhlat, ettei myöhästy juhlista. Se on tärkeää. Se on tärkeä asia siinä hommassa. Ja no niin, ei siinä mitään. Me alettiin sitten minä ihmettelin siinä sitten sitä hommaa, kun ne jutteli siinä, niin minä en oikein niin kuin ymmärtänyt niiden jutuista oikein mitään. Minä en niin kuin ymmärtänyt sen, täällä Koratessa, kun mä olin, niin mä ymmärsin enemmän niiden puheesta, mutta näiden puheesta minä en ymmärtänyt siellä mitään. Mikä tässä nyt on? Ja minä rupesin kyselemään, että mikä tässä hommassa on, niin hops keikkaa. Ne puhuukin laon kieltä. No sillähän minä en ymmärtänyt. Mä muutaman sanan sieltä sun täältä ymmärsin, mutta ei pysynyt kärryllä. Ja siellä Koillis-Taimaassa niin puhutaan pienissä kylissä ja semmoisissa yhteisöissä, niin ne puhuu laon kieltä. Ne ei puhu taikieltä. Joo, niin sillähän se vähän meni sekaisin se juttu. Joo, ja no ei siinä mitään, puhukoon mitä kieltä hyvää. Joo, ja sitten ei muuta kuin alettiin nukkumaan sen puolen yöaikaa ja nukuttiin. Ja sitten 5 aikaan kuulen, niin rupesi semmoinen rumina kuulumaan sieltä ja semmoinen ja mopo ääni. Ja sieltä tulee sitten semmoinen vanha mies semmoilla mopolla, niin mä kiinnostaa, mitä se rupeaa tekemään. Niin se veti sieltä sen rematorion luukun auki, sen uunin. Ja sitten mä se on, taimaalaiset sanoo, että tämä rematori on Pansuttai, eli viimeinen talo. No se on se. Se otti sen ulos sieltä, sen luukun sieltä ja sen kärryn sieltä sisältä ja siellä oli semmoinen kouru, semmoinen niin kuin öljytynnyristä puolet leikattu, mutta vähän pitempi semmoinen ja mihin hiiliä. Se mätti siihen hiiliä, niin 30 säkkiä sinne tasoitteli ne tasaseen, että se on siellä. Joo, ja sitten se laittoi työnti sinne takaisin ja laittoi kiinni sen ja se on sillä sitten. Uuni oli valmiina sitten siinä. No, sitten aamulla heräiltiin siinä, niin sitten oli vähän siinä sapuskaa, sitten oli ja syömistä vähän aamupalaa ja
Sitten tuli 10 jälkeen tuli munkkeja sinne ja munkit rupesi jurisemaan siellä sitten. Ne varmaan 2-3 tuntia siinä, ne varmaan siinä vähis. Ja no sitten niin sen jälkeen otettiin tuo semmoiseen kärryyn se arkku ja vainaja siinä ja sitten vietiin sitä, sitten lähdettiin sitä rematoriota viemään ympäri, työntämään sitä. Ne työnti sitä jo 3 kertaa sitä ainakin sen rematorio ympäri sen siinä ja ne mumis siellä ja joiku siinä sen mennessä ja en tiedä, en ymmärtänyt mitään. No sitten niin sitten ne vei sinne ylös ja kantuvat sen sinne ja ne aukasivat sen uunin sieltä sitten sen ja laittavat siihen ritilälle sen ja arkkuneen päivineen ja sitten sitten jokaiselle annettiin semmoinen kukka, mikä piti viedä sinne Anopille aina sitten sinne ja sitten siinä koulun johtaja, semmoinen nainen, niin se aina huuti sieltä kovaa niin se, että kenenkä vuoro on mennä sinne aina. Ja no siinähän tuli minunkin vuoro sitten sinne mennä ja no minä menen sinne ja minä annan Anopille se kukaan siihen, se oli se karkkuun kansi auki siinä ja minä annan kukaan sille ja mä sanon Anopille nyt, vävypoika, toivottaa hyvää matkaa. Olitpa menossa minne tahansa, mutta hyvää matkaa kumminkin. Ja se on sillä siis. Sitten mä tulin takaisin. Ja se homma, jokainen teki sen homman ja siellä oli vieraita semmoinen joku ehkä 100 henkeä. Vähän tummempaa ja vaaleampaa ihmistä oli siellä ja no niin, se oli siinä sitten. No, sen jälkeen niin se pääpolttaja, niin se alkoi töihin siinä sitten. Se työnti sen kärryn sinne sisälle sinne uuniin. Ja sitten se laittoi sen oven kiinni. Ja siinä ovessa oli, mä aina muistan, siinä oli 4 semmoista ruuvia semmoista. Se laitettiin ne kiinni ja sitten se ruuvasi ne kiinni sieltä. Ja sitten se varmisti vielä, että ne on kiinni kaikki, että se pauka auki siinä palaessa. Ja sitten se otti semmoisen semmoisen pitkän tikun ja se laittoi sen tulet siihen tikun nokkaan. Ja se aukasi semmoinen pienen luukun siitä ja sitten se työnti sinne tikun sinne syvälle ja piti siellä vähän aikaa ja sitten niin jätti sinne sen tikun ja luukku kiinni ja vähän aikaa antoi olla ja meni kahtomaan sinne taas, että syttykö se. No syttyyhän se, siinä meni 15 minuuttia, niin sieltähän rupesi önkä nousemaan sieltä putkesta, sieltä savupiipusta. Ja no niin, hommahan onnistui. Ei siinä mitään. No sitten sitten siinä ruvettiin syömään sen jälkeen siinä hommassa ja ihmisille annettiin ruokaa ja kaikki hyvin, ei siinä mitään. Ja sitten sieltä pikkuhiljaa rupesi niin porukka lähtemään pois ja se on niin se homma hoidettu siinä. Mutta sitten siinä oli vielä yksi semmoinen juttu, mikä siinä piti vielä tehdä sitten sukulaisten, niin kun se oli sytytetty se tuli, niin 12 tunnin päästä pitää tulla sinne ja puhdistaa se uuni luista ja kaikista, mitä siitä nyt jäi sitten jäljelle siitä hommasta, niin ne piti putsata. Eli 12 tuntia, niin se oli jo sitten jäähtynyt se uuni niin paljon, että ne voi ottaa sitä pois. Niin ne kysyy, että lähdenkö minä mukaan. Mä en mä lähde nyt sinne enää mukaan, että kyllä ne osaa itsekin sen tehdä se homma. Ei minua sillä tarvita enää. Ei se niin miellyttävä homma ole katsella sinne. Joo, ja sitten sitten sen jälkeen niin niitä otetaan niitä tuhkia, niin joku vie niitä kotiaan, niitä tuhkia. Ja sitten niitä luita ja muita, en mä tiedä jauhetaanko niitä luita ja mitenkä niille tehdään, mutta sitten on sinne
temppelin seinässä, siinä muurissa, niin on semmoisia koloja. Ja siitä saa semmoisen kolon ostettua ja semmoiset köyhäimmät ihmiset, ne ostaa semmoisen pienen kolon siitä ja ne laitetaan sinne koloon ne luut sitten siihen ja nimi päälle, että kenenkään luut siellä on. Ja siihen se sitten se loppui se hautajaiset. Ja nyt ei ole anoppi. Että näin siinä kävi nyt silleen se ohrasesti hommassa. Ja eihän sitä tiedä milloin itse joutuu sinne saamaan, mutta kuuma siellä on varmasti. Ja ei kun jatketaan uusia seikkailuja. Ei kun heippa.